Retkellä. Pipsan perhe on päättänyt huristaa retkeilemään. Retkeily on lempipuuhaani. Perillä ollaan. Hurraa! Pipsa, Jyri, tässä teltassa minä yövyin jo pikkupoikana. Isä, kuinka tuosta kasasta tulee teltta? Ei hätää, Pipsa. Minä olen telttailun asiantuntija. Äiti Possu, teltan voi panna pystyyn. Noin ikään. Helppo homma. Oho. Onko näistä hyötyä? Tottahan toki. Unohdin tyystin vaarnat. Vaarnat pitävät teltan pystyssä. Valmis. Teltta on aika pieni. Kyllä minä siihen poikana mahduin. Mutta ei se tosiaan ole kovin iso. Sinä olet kasvanut pituutta niistä ajoista, isä Possu. Sinun maha on kasvanut kyllä eniten. Mahoista puheen ollen. Ruvetaan kokkaamaan. Joo. Ensin kerätään puita nuotiota varten. Pipsa ja Jyri auttavat isäpossua puiden keräämisessä. Jyri, minä kerään keppejä, jotka sinä kannat. Keppejä on kiva kerätä. Hyvä, nuo riittävät. Onpa komea nuotio. Sytytän sen. Tässä ovat tulitikut. Hoho, ei tulitikkuja tarvita. Isä, miten nuotio sitten sytytetään? Teen tulta vanhaan hyvään malliin, hankaamalla näitä kahta puuta vastakkain. Isäpossu aikoo sytyttää nuotion hankaamalla keppejä vastakkain. Missä se tuli viipyy? Syttyy kohta. Hurraa! Helppo homma. Nyt voidaan lämmittää tomaattikeitto. Kuunnelkaa luontoa. Joku pitää ääntä. Heinäsirkat kuuluvat sirittävän. Tuollakin. Se on pöllö. Tuolla, puun oksalla. Vau! Mistä tuo ääni tulee? Oh, mistähän? Isän maha murisee. Minun mahani murina on luonnon kutsuvimpia ääniä. On aika aterioida. Minä otan ison hörpyn. Kuin myös. Isäpossu esittelee lisää luonnon ääniä. Mitä? Nyt on aika käydä nukkumaan. Telttaan, lapset. Teltta on liian pieni. Ei me kaikki tuonne mahduta. Mahdutaan. Sisään hus. Voitko tiivistää, äiti Possu? Isä, sinä olet liian iso tähän telttaan. Ei se mitään. Nukunkin mieluummin taivasalla. Hyvää yötä, isä Possu. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, koko poppo. Äitipossu, Pipsa ja Jyri nukkuvat teltassa. Isäpossu nukkuu ulkona taivasalla. Retkeily on riemukasta. Sen saa nukkua ulkoilmassa ja katsella tähtiä. Tämä ei tainnutkaan olla kovin hyvä ajatus. Aamu sarastaa. Isä, teltassa oli kivaa ja kotoisaa. Missä isä on? Isäpossu on poissa. Voi sitä ressua. Hän varmaan kastui likomäräksi. Minne hän on hävinnyt? Mikä tuo ääni on? Se kuulostaa kuorsaukselta. Isä Possu! Mitä? Isä, olet turvassa. Hoho, tietysti minä olen turvassa. Olenhan retkeilyn asiantuntija. Minä nukuin autossa. Hassu isä. Hoho, retkeily on riemukasta.